Mitä? No kato, että näkyykö tässä, jos mä tuun tähän rapsun viereen. Tälleen vaikka näkyykö tässä. Näkyykö kaikki nyt? Niin. Näkyy. No niin, moro. Meillä on nyt uusi jakso ja tänään mä haluan puhua sekä pelaamisesta että sitten pelata itse, koska mulle pelaaminen on tosi niin kuin rakas harrastus ja mä oon nyt toiminut eSportsissa. Tai me ollaan tehty eSports-tapahtumia pari vuotta ja kun mä halusin tästä aiheesta puhua, niin mä pyysin vieraaksi kaksi todella kovaa jätkää, jotka itse pelaa paljon ja tekee myös tuveen. Eli Roponen Raps. Kiitos, että tulitte. Mä ajattelin, että jutellaan aika vähän aikaa ja sit voidaan vähän pelata, niin käykö teille, että pelataan kamperista? Kyllä, se on semmoinen kasuaalipeli. Niin, no se on niinku ainoa peli, mitä mä edes vähän osaan. Mitä te itse pelaatte? Kyllä mä itse pelaan Fortnitea eniten. Se on jotenkin, mä tykkään kavereiden kanssa pelaa, koska se on niin rentoa silleen, pystyy saamaan. Tai se on niinku semmoinen vakava peli. Joo, mitäs sä? Mä siis Fortnite, mä pelasin aikaisemmin tosi paljon, mutta nyt on toi ensin hypen takia, niin siirryt takas CS:ään ja tällä hetkellä Road to Global menossa malliin. Kauan te olette sitten pelannut ja tehän molemmat niinku tubetatteeks niin, ja miten ootteks te niinku yrittäjiä vai teettekö te, miten tää niinku homma toimii? Siis mä oon itse yrittäjä, mulla on viime vuonna firma pystyisi pelkästään sen takia, että mä teen YouTubea työkseni, en pysty maksaa kaikki maailman verot. Tälle valtiolle varmasti mun tilille ei jää yhtään euroa enää. Kyllä se menee aika paljon aikaa, kun tekee tubea työkseen. Videon kuvaaminen, editointi, live striimoon, kaikki tapahtumat, missä sä käy. Kyllä se aika paljon uppoo aikaa. Se on semmoinen koko päivä duuni. Meillä on taas toi tubettaminen vielä toiseksi tällä hetkellä niin semmoinen kakkosduuni. Kuitenkin käyn ihan oikeissa töissä tällä hetkellä vielä. Ja tube tulee tehty silloin kun aikaa. Oletteko te kohdannut niitä asenteita, kun te teette vaikka tubea, että toi ei ole oikein duuni, että keskityn nyt niinku johonkin oikeeseen. Niin oletteko te niinku kohdannut sitä? No, kyllähän nyt joka päivä varmaan tulee kommentti, me töihin mutta ehkä ihmisten pitäisi herätä niinku siihen vuoteen 2019, että nyt nykyään ollaan tosi paljon siellä internetissä ja maailma on niin teknologiaa täynnä. Että kyllä se on pikkuhiljaa ihan oikea työ se somettaminenkin. Mä oon kertonut vähän vanhemmille ihmisille, että mä striimaan. Niin sit ne sanoo, että mitä teet? Mä striimaan, mä laitan niinku videoita nettiin, kun mä pelaan. Sitten tulee jengi kattoo, kun sä pelaat. Noin mua ei vielä hirveesti, mutta muita katsotaan paljon. Niin niiden kommentti on aina se, että miksi mä kattoisin, kun joku minun pelaa. Niin mä oon sitten, okei, että sulla on jokainen kausi, eikö niin? Että sä käyt niinku kattoo kolme kertaa viikossa, kun toiset hetket pelaa lätkää. Eikö niin? Se on ihan sama asia. Niin toi on niinku erikoista, että jengi ei oikein osaa ottaa sitä vastaan. No nyt mulla on pakko kysyä teiltä, kun mä itse oon politiikassa ja mä yritän niinku motivoida nuoria mukaan politiikkaan. Se on mun mielestä tosi tärkeää, koska politiikkaa nimenomaan tehdään nuorten takia. Et joku miettii, mä en halua sanoa niin huonosti mun isästä, mutta miettii Jallista, vaikka niin se on 65, niin kyllä sitä politiikkaa ennen tehdään niin teidän takia eikä Jalliksen ikäluokan takia. Koska me joudutaan kärsiä täällä paljon pidempään niiden huonojen päätösten kanssa. Mutta kiinnostaako teitä politiikka? Mä kysyin mun Instassa jengiltä tuossa vähän aikaa sitten, että kiinnostaako teitä politiikka, niin 26% sanoi, että ei kiinnosta. Ja hirveästi tuli sitä vastausta, että no ei me ymmärretä politiikasta mitään, ei siellä pysty vaikuttamaan. Ja vaalilupaukset aina unohdetaan. Niin miten te koette tämän asian? Onko se teille tärkeää? Siis itse mä sen verran koen sen tärkeänä, että aina kun on äänestykset, niin äänestän, koska mä haluan vaikuttaa siihen, mä oon kuitenkin Suomen kansalainen, mä haluan vaikuttaa ehdottomasti siihen, että mitä täällä Suomessa tapahtuu. Vaikka se onkin vain yksi ääni, mutta jos mitä ääniä tulee vaikka sinne tietylle henkilölle 20 000, niin se on suuri määrä. Siis mä oon ehkä tähän asti ollut just kans tuolla mieltä, että ei aikaisemmin ei ole kiinnostanut, mutta nyt just, no varsinkin itse asiassa, en tiedä saako sun videon sana, mutta sun kautta nyt kun mä oon ruvennut sua seuraamaan, niin tulee ehkä enemmän sitten esille, kun sä oot kuitenkin tommonen nuorempi vaikuttaja. Kun aikaisemmin ne on ollut just näin 5 vuotta, että se niin, mitkä muuta sen kertoksikin nyt olikaan. Mutta niin kun just tosi siistiä, että on niin tullut muita nuoria vaikuttajia, jotka haluaa lähteä tuohon vaikuttaa meidän nuorten asioihin myöskin. Kiinnostun enemmän koko ajan. Vaikkei politiikka kiinnostakaan, niin ottaa vaaleissa sen verran selvää, että ketä edes äänestää. Koska mun mielestä se, että vaikka sä et itse sit politiikasta ymmärrä, niin ne, jotka on vaikuttamassa siihen Suomen valtioon, niin ne ymmärtää siitä, että äänestäisi edes jotakin, että ottaisi sen verran selvää siitä. Se olisi hirveän tärkeää. Munkin mielestä, että
että vaan se, että äänestää ylipäätään, ihan sama ketä äänestää, niin kauan kuin totta kai just ottaa selvää, että se on oman näköinen ehdokas, mutta en mä niin kuin, totta kai mä yritän koko ajan ajaa semmoista poliittista propagandaa äänestää mua, mutta siis mun mielestä se on jo tärkeää, että kaikki ylipäätään äänestää. No mut hyvä, hei, mennään pelaamaan, niin katsotaan kuka on kuka. Kiitos ihan sikana, että te katsoitte mun kolmannen videon. Mä oon ollut tosi tyytyväinen siihen palautteeseen ja katselukertoihin mun kahdelle edellisellä. Ja tää tube oli mulle ehkä vähän tämmönen kokeilu vaan siitä, että et minkälaista tää on. Ja jengi on ehdottomasti tykännyt siitä. Niin kiitos, että just sä katoit. Sitten lopuksi vielä kiitos Roposelle ja Rapsulle siitä, että te olitte messissä huikeit jätkiä. Ja toivottavasti tykkäät videosta.